Sitten kurkataan vähän täältä Malpracticen albumin miksauskattausta, eli lähdetään tästä rumpuosastolta liikkeelle, eli minkälaista meininkiä meillä on, me lähtee pyörimään, niin meillä on siis basari, subkick, sitten on tämä D-drum, piezzosoundi tossa, virveli ylä, virveli ala, ja virvelistä sama piezzosoundi, siellä on tomit summattu stereoksi koneelta kahteen raitaan tähän pöytään, haitsut on erikseen myöskin kahteen raitaan tähän pöytään. Sitten on loput symbaalit on tässä stereona. Ja sitten on vielä rumputilat täällä, mitkä on siis nämä äänitetty rumpuhuone. Tuosta lähtee ylemmiltä liuilta rumpu rinnakkaiskompressorille niin kuin lähdöt. Ja tässä on haitsulla vielä rinnakkaiskompressori, sinne saadaan oikeanlaista napsua mukaan. Ja kuunnellaan tästä alusta pieni pätkä ja tsekataan, miten nuo tilat vaikuttaa. Eli basarimikki, subkikki, aika mielikkäällä pöhinällä. Siinä on meidän D-drum soundi, hyvin häkellyttävä, mutta seassa toimii kivasti, kun virveli yläkalvo, virveli alakalvo, D-drum soundi, sitten on juuri hävisi noin tomikkohat, mutta haitsut. Siinä on meidän haitsut, kaksi kappaletta. Katsotaan, tulisiko tomifilliä. Häkellyttävän. Symbaaliraidat. Sieltä on vähän alapäätä leikelty pois. Saat selkoa sinne. Sitten on huone vielä. Yksi hieman kuulostaa hyvin häkellyttävälle, mutta rumpujen seassa kuulostaa tälle. Otetaan huone pois. Hämmentävää kasarimallista. Pelkästään luonnollista rumpuhuonetta. Sitten meillä on täällä vielä. Täällä on rinnakkaiskompressori. Stereona ajettu, basarivirveli, tomit ja sitten on vielä erillinen särötetty rinnakkaiskompura tuossa basarivirvelissä. Tästä jos kurkataan niin tältä puolelta, tämä laite, distressori eli distortion kompressori antaa tuolla British modella vähän säröä ja meininkiä ja tää on rumpujen rinnakkaiskompura ja tuolta vähän näkyy vielä. Kolme ekaa on basari, mikä tulee tuosta, no toimii limitterinä. Kolme seuraavaa, eli tämä ja tämä on virvelikanavat tuossa pöydässä. Ja tässä on tomiryhmä ja nämä on meidän haitsujen rinnakkaiskompurat. Meillä on basso tässä, normaalibasso. Se on ajettu jo noiden kompressoreiden läpi, silloin kun raidat tänne importanttia. Pelkästään yksi kanava tuli passoon, siinä on säröt itsessään valmiina ja tää on ajettu tämän legendaarisimman kompressorin LA2A läpi ennen kuin ruvettiin miksaamaan täällä. Ja nyt tämä LA2A toimii rinnakkaiskompressorina passolle, eli se on tällä pikkuliuulla tuossa. Rinnakkaiskompressori antaa sitten vähän pyöreämpää pottea ja parempaa meininkiä. Sitten meillä on tässä särökanava, mikä on ajettu tähän ylempään distressoriin ja sieltä tulee pelkästään säröä British modella myöskin ja leikattu alapäät pois ja se kuulostaa tälle. Siinä on lefty komppikitara. Meillä on vähän EQ:ta pöydästä ja myöskin rinnakkaiskompressorit käytössä ja 515:lla vähän riipivä soundi, mutta haluttiin jättää sinne kirskuntaan. Raittikanava oli marssalla. Sama juttu rinnakkaiskompuraa vähän EQ:ta. Tästä on C-osaa, mistä löytyy ekstra kitaraa. Se meillä taitaa tulla tänne. Siinä ei ole tiskistä mitään. Se äänitettiin importtausvaiheessa ja tehtiin kaikki tarvittavat sitä.
efektoitu äänitysvaiheessa, niin se on kimpportauksessa vaan tehty kaikki mitä tarvii ja pikkasen EQ:ta taitaa olla tuolta. Ja sitten meillä on akkarit. Tulee tänne samaan. Siellä on vähän kompressoria. Kaikki on analogilaitteella tehty. Ja täällä on edes reverbiä tässä. Suurin osa levyn soolokitaroista on tuplat, mistä itse dikkaan suunnattomasti, eli kahteen kertaan soitettu täysin skarpisti sama setti. Soolot meillä tulee tänne. Siellä oli niinku Aleksi Laihoa lainatakseni dealeyta äänen huiluissa. Vähän kirpakampaa soundia ja kertsin ekana pelkät komppikitarat. Ja sit laitetaan sinne mukaan tota semi-distortion ja akkari. Kompressoriin, millä, ei näillä asetuksilla tosiaan, mutta tähän kompuraan, millä se vähän siloteltiin. Sitten tähän 3 tonnin kompuraan, millä vähän niin kuin annettiin siihen enemmän karaktääriä. Ja sitten tällä viimeisellä vehkeellä vielä 3. kompressori linjassa, millä sitten annettiin vähän sinne semmoista napsua ja atakkia. Ja miksausvaiheessa nämä kompressorit on tota laulussa. Weight of the Worldin Jopen-stemmoja. Täällä on laitettu jotain kaikua. Ehkä vähän delayta ja taitaa olla phaserin mukana. Aleksin stemmoja siellä on tällaiset. When all the world's on me! Jonkinlaista tularaitaa täällä. I'm serious! This TV is weight of the world. I'm serious. This TV is weight of the world. Näin, viimeisen pitäisin kaikki lauluraidot kuulostaa tälleen. I'm serious. This TV is weight of the world. Rummut ensin.